Se olisi taas Oksaharjun osavuosikatsauksen aika. Meillä on 2023 nyt pistetty pakettiin ja ollaan tovi vedetty jo vuotta 2024kin eteenpäin, niin miltä se vuosi 2023 nyt sitten osakestrategi silmään näytti, nyt kun tuloksetkin on saatu tiskiin? No joo, jos katsoo markkinakehitystä, niin yhtä apea se oli kuin 22 vuosi, eli pörssi laski Helsingissä indeksitasolla toista vuotta peräkkäin. Nyt kun sanoit, että 24 on alkanut, niin miinuksella ollaan tälläkin vuodella, että tässä on kolmatta peräkkäistä laskuvuotta. Nähdään tästä viimeisen 6 kuukauden kehityksestä, että kyllä tuossa kuun nelosella, varsinkin sen puolivälin jälkeen, niin markkina pyrki piristymään, että lokakuun jälkipuoliskolta koronlaskuodotukset ja toiveet virisivät markkinoille ja tuolta ihan lokakuun puolivälin jälkeen nähdystä lainausmerkeissä pohjasta, niin noin 10%, ehkä hieman jopa ylitten, niin kävi Helsingin markkina ylöspäin nousten ihan vuoden loppuun asti, mutta kuten on nähty nyt muutaman viime viikon aikana, niin taas ollaan 10 alle pamahdettu ja aika lailla ollaan tuossa alkusyksyn viime loppukesän tasoilla, että korkojen laskuodotusten piristävä vaikutus, niin se on aika lailla huvennut ja enemmän on sitten taas murhetta talouskasvusta ja tuloskasvusta ja toteutuuko 24 vuoden elpyminen ja miten geopolitiikka vaikuttaa, että on tämä kovin töyssyistä ollut. Mikä siinä on, että kaikki muut indeksit vaan nousee nyt ja Helsingin pörssi sen kun mörnii vaan mörnimistään, että trendi ei ole kyllä Helsingissä ollut sun frendi? No se on just näin, jos katsoo oikein pitkää aikajännettä, tässä on kuva noin 2010-luvun alusta tähän päivään, vajaa 15 vuotta, niin Helsinki on käynyt siellä 10 000 pisteen yläpuolella indeksin tasolla monta kertaa, mutta aina valahtanut alle, nytkin tultiin 9700 ja oikeastaan jos vielä pidempää katsantoa ottaisi, niin 2006-2007 ennen finanssikriisiä Helsinki kävi silloinkin yli 10 tonnin, pamahti kunnolla alle se finanssikriisissä ja jopa 90-luvun lopulla silloin kun IT-huuma nosti Nokiaa ja monia muita lainausmerkeissä uuden talouden yhtiöitä, niin silloin käytiin jo lähellä 20 000, mutta pudottiin alle 10 tonnia, että tässä on kohta 30 vuotta oltu niin kuin 10 tonnin molemmin puoli heiluriliikettä ja samaan aikaan, jos miettii kansainvälisiä markkinoita, ehkä ennen kaikkea yhdysvaltalaisia teknologiafirmoja, niin siellä on arvon moninkertaistumista ja ei nyt voi osakemarkkinatuottoja koskaan kestäviksi sanoa, mutta se, että kestävämpiä nousuja siellä on nähty kuin sitten Helsingin markkinoilla, että alkaa vähitellen hiipiä mieleen se, että pitääkö teknologiassa ottaa Euroopassa ja Suomessa selvä askel eteenpäin, että päästään kestävämmin yli 10 tonnin. Ja jos miettii nyt näitä globaaleja tekkifirmoja ja suhteuttaa Helsingin pörssiin ja ottaa vähän tuloskausinäkymää myös mukaan, niin ottamatta kantaa, onko Apple tai Microsoft tällä hetkellä hyvä sijoitus enää, niin ne yhtiöt tekee kvartaalissa lähes saman verran tulosta kuin Helsingin pörssin yhtiöt tekevät vuodessa. Että se ei niinku pelkkää euforiaa ole tai tämmöistä niinku mielikuvitusta, että onko tekoäly ja teknologia ja pilvipalvelut ja tämmöiset niinku fiksua liiketoimintaa. Että kyllä se teknologia ja digitaalisuus näyttävät olevan se, millä rahaa ja arvoa aidosti luodaan. Ja kysymys kuuluu, että milloin Suomesta tai Euroopasta niin saataisiin maailmalle kilpailukykyinen firma. Mikä siinä oikein on, että meidän Helsingin pörssi ei vaan maistu sijoittajille samaan tapaan kuin mitä sitten vaikka Euroopassa? Että Euroopassa kumminkin, muistaakseni DAXissakin ollaan ATH:ssa tai jopa lähellä ATH:ta ainakin, että siellähän on saman tyylistä tavallaan semmoista niin kuin valmistavaa teollisuutta paljon niin kuin Suomessakin, niin mikä siinä on, että Suomi nimenomaan on nyt sitten tämä ylieksitty pieni pörssi, mihin ei rahoja kukaan halua laittaa? Niin, paljon on sijoituskeskustelussa vaikka jenkkimarkkinoilta tämmöiset 7 kuumaa teknologiafirmaa, niin jos miettii viime vuotta ja Helsingin pörssin suuria yhtiöitä, niin seitsikko voidaan muodostaa helposti vaikka siitä, että kaikki 3 suurta metsäteollisuuden yhtiötä antoivat viime vuoden huhti-toukokuussa negatiivisen tulosvaroituksen melkein peräkkäin, ja tuloskehitys, niin sanotaan, että 10% tuloslaskua koko vuodelta. Stora Enso lähes kokonaan nollas tuloksensa. Nokia taisi useamman kuin yhden kerran tulos varoittaa negatiivisesti. Koneella Kiina on suurin markkina. Kiinasta paljon puhuttu, että kuinka talous siellä on hiipunut jo pidemmän aikaa ja geopoliittinen riski kasvaa. Neste, suuri yhtiö,
nyt tässä tuloskaudella sanoi, että 24 vuosi taisi suunnilleen lähteä matalammalta tasolta heidän bisneksensä kuin viime vuosi. On niin kuin monta suurta yhtiötä, jotka samaan aikaan, ehkä vielä Fortumin lisäisin, että on niin kuin hävinnyt sekä Keski-Euroopassa että idässä, niin meiltä löytyy se 7 yhtiötä suuresta päästä, joilla kaikilla on niin kuin aitoja yhtiökohtaisia haasteita ollut viimeisen 12 kuukauden ja ehkä 24 kuukauden aikana. Kun sitten taas mennään muille markkinoille, niin voidaan 7 suuryhtiötä sanoa, jotka ovat tosiaan niin kuin työlukuna tehneet kvartaalissa sen verran tulosta, kun koko Helsingin pörssi tekee vuodessa. Että kyllä siinä paljon on toimialarakennetta, mutta paljon on myös sattumaa, että meillä todella moni suuri yhtiö on niin kuin aidosti ollut liiketoimintansa kanssa murroskohdassa. No arvostuskertoimet, nehän on totta kai sitten hinnan myötä tullut alaspäin, että jos tulokset on suurin piirtein pysyy samana, niin silloin sen jälkeen totta kai arvostuskertoimet laskee hinnan mukana. Ja muistaakseni Inderesin Juha Kinnunen taas Twitterissä kysyi, että X:ssä nykyään, että onko Helsingin pörssi vaan helkkari iso arvoansa, niin onko se miltä tämä niin osakestrategisilmään näyttäytyy? Niin, siis tosi hyvä kysymys Juhalta, että jos miettii perinteisiä tunnuslukuja, mitä arvosijoittaja, varsinkin klassinen arvosijoittaja käyttää hintasuhteessa tulokseen, eli PE-luku tai hintasuhteessa yhtiön nykyomaisuuteen PB-luku, niin me nähdään Helsingin pörssin 25 suuryhtiön joukosta, että työlukuna puolet yhtiöistä ovat keskimääräistä niin kuin huokeampia näillä tunnusluvuilla mitattuna, mutta sitten samaan aikaan niin se, että ostat silmin nähden huokeaa osaketta tai yhtiötä, niin se ei vielä tarkoita mitään tuottoja. Et aina tarvitaan jokin katalyytti tai tekijä, joka sitten laukaisee ikään kuin sen lainausmerkeissä aliarvostuksen purkautumisen. Ja se katalyytti voi olla korkojen rivakka lasku, se voi olla talouden virkistyminen, se voi olla yhtiön tuloskasvu tai jokin muu tekijä. Mutta se, että meillä on pelkästään tavallaan mekaanisesti tarkastellen nykyhetken tai historiaan peilaten huokeita yhtiöitä, niin se ei vielä tarkoita keskimääräistä parempia tuotto-odotuksia tai varsinkaan toteutuvia tuottoja. Et kysymys kuuluu, että onko meillä tuleva pitkän aikavälin kasvuyhtiöillä niin kuin toivottua hitaampaa jo aiemmin koettua hitaampaa, onko yhtiöiden riskitasot kasvaneet ja se, että ylipäätään niin mihin se tavallaan globaalissa bisneksessä Helsingin pörssin suuryhtiöt kilpailevat maailman markkinoilla, vaikka kotipaikkansa täällä pitävät, niin mihin se arvo sitten pakkautuu jatkossa, että viekö tekoäly ja teknologia ja digitaalisuus yhä enemmän arvoketjussa rahaa sitten muualle. Et markkina on niin kuin kansainvälisesti pessimistinen, ei pelkästään suomalaisia, mutta eurooppalaisia yhtiöitä kohtaan. Että toki viime vuonna nähtiin, että Helsingin pörssissä heikko tuottokehitys johtui myös pääosin siitä, tai paljolti siitä, että meillä on toimiala rakenne varsin sanotaan, että ei myötämielinen korkojen nousulle, talouskasvun hiipumiselle ja inflaation pysymiselle korkeana. Että se oli niin kuin viime vuonna osatekijä siihen, että Helsinki suoriutui merkittävästi huonommin kuin moni muu länsimarkkina, mutta nyt tavallaan arvosijoittajalle, joka 2010-luvulla tuskaili, kun valuaatiot olivat korkeita, korot olivat miinuksella tai nollassa, että ei mitään löydy ostettavaa, niin nyt periaatteessa se lähtökohta tarkastelulle on huomattavasti parempi, mutta se ei todellakaan tarkoita sitä, että automaattisesti tuotto-odotus olisi erittäin korkea, vaan se yhtiökohtainen näkymä, että miten tästä ponnistaa uuteen kasvuun, niin se pitää kuitenkin jokaisen itse tutkia. No ennen tuloskauttahan me tehtiin se Etko-video ja siinä oli tämmöistä taulukkoa tehnyt, että siinä katsottiin PE-lukua, PB-lukua ja sitten tätä Grahamin lukua eli PE kertaa PB-lukua. Ja nyt olet päivitellyt tätä taulukkoa nimenomaan tämän Q4 tuloskauden tulosten myötä, niin oliko siellä jotain niin kuin merkittäviä muutoksia nyt sitten niihin ennusteisiin? No ei mitään maailmaa mullistavaa, että tosiaan ehkä tähän indeksin koostumukseen, niin Mandatum nyt kun tuli omana yhtiönään pörssiin, niin se on noussut tähän 25 suuryhtiön joukkoon, ja nämä on tosiaan Inderesin kokoamia ennusteita ja alkaneen tilikauden 24 niin kuin päivitetyillä ennusteilla. Ehkä se mielenkiintoisin havainto liittyy tähän oikealla reunassa olevaan, missä PE-luku kerrotaan PB-luvulla, puhutaan Benjamin Grahamin luvusta, eli miten yhtiön tuloksellisuus suhteessa nykyomaisuuden hinnoitteluun sitten kertolaskussa muodostuu, niin Grahamilla oli aikojaan lähes 100 vuotta sitten 1930-luvun laman jälkeen kehittynyt ajatus, että jos PE kertaa PB on korkeintaan 22,5 tai mielellään alle, niin silloin yhtiö on tutkimisen arvoinen. Ja kyllä kun katsoo Helsingin pörssin suuryhtiöiden listaa, niin lähes puolet listasta on niin kuin perinteisen arvosijoittajan silmin tutkimisen arvoinen, mutta kuten edellä sanoin, niin yhtiön pitää siihen kannattavuuteen kuitenkin niin kuin pystyä jatkossakin mielellään parantamaan, että ei se tavallaan arvoansa, mihin Juha Kinnunen viittasi, niin se nimenomaan tarkoittaa sitä, että
yhtiö ei ole todennäköisesti hyvä sijoitus, jos vaikka sitä ostaa näennäisen huokealla arvostuskertoimella, mutta jos se yhtiö sitten näivettyy ja hiipuu siitä eteenpäin, niin se ei koskaan realisoidu se ikään kuin arvostustason nousu, koska se yhtiö sitten hiipuu ja jossain vaiheessa, kun sen tuloskunto on hiipunut entisestään, niin sitten se hankintahinta näyttääkin jo kalliilta. Mainitsit tuossa, että tuo Grahamin luku on noin 100 vuotta vanha, niin onko se niin kuin relevantti tänä päivänä? Ehkä tämä Helsingin pörssi, niin kun just puhuit aikaisemmin siitä, että ei ole niitä tekkifirmoja niin paljon, niin voisiko olettaa, että tämä Helsingin pörssissä vielä toimii joltain osin, että sitten jos mentäisikin jenkkeihin, missä on vaikka tekkipainoa enemmän, niin voisiko tilanne jotenkin toinen? No sä oikeastaan Tuomas veit nyt sanat suusta, että se nimenomaan Helsingissä, missä meillä on paljon valmistavaa teollisuutta, perusteollisuutta ja sanotaan, että niin kuin vanhojen liiketoimintamallien yhtiöitä, niin täällä se on niin kuin yksi hyvä indikaattori, ei niin kuin ainoa eikä välttämättä paras, mutta yksi hyvä seulontamenetelmä, mutta todellakin jos mennään teknologiafirmoihin tai tämmöisiin aineetonta omaisuutta hyödyntäviin yhtiöihin, joita on sitten maailmanmarkkinoilla enemmän, niin silloin se PB-luku varsinkin tulee käyttökelvottomaksi. Toki se PE-luku edelleen, niin sillä on tietty käyttökelpoisuus, mutta jos yhtiö ei harjoita ikään kuin raskaalla taseella liiketoimintaa, vaan enemmän aineettomilla omaisuuserillä ja osaamisella, niin silloin PB-luku herkästi kohoaa 10 suunnilleen tai 10 molemmin puoliin ja sitten Grahamin luku, niin ei anna ainakaan tutkimiskehotusta. No miten sitten tulokset itsessään? Q4, kun saatiin paketti ja sitä myöten myös koko vuosi 2023, niin oliko siellä jotain yllätyksiä Helsingin pörssissä? No oikeastaan suuri yllätys oli se, että niin kuin yhtiöille hajautui tosi paljon se, että miten tulokset kehittyivät. Se on selvää, että nyt raportoitujen lukujen valossa neljä suuryhtiötä 25 enää on raportoimatta. Nekin raportit tulevat nyt tämän viikon loppuun mennessä, mutta vaan 8 suuryhtiötä, eli vähän vajaa 40% on pystynyt kasvattamaan loka-joulukuussa liikevaihtoaan, eli myyntiään yksinkertaistettuna vuotta aiemmasta, ja vain 9 yhtiötä, eli reilu 40% pystyy kasvattamaan vertailukelpoista tai oikaistua tulostaan. Et kyllä me nähdään, että tämmöinen taantuma tai nollakasvun aika, niin se on ollut viime vuoden lopulla käynnissä, ja ehkä sitten tästä eteenpäin, kun katsotaan, niin kuitenkin, jos osingoilla on jotain signaaliarvoa tai indikaatiota näkymien osalta, niin yli puolet yhtiöistä, noin 60%, ehdottaa, että osakekohtainen voitonjako kasvaisi tänä vuonna viime vuodesta. Ja vastaavasti tulevaisuuden näkymien osalta niin jopa noin 80% suuryhtiöistä sanoo, että tänä vuonna voi parantaa tulostaan suhteessa viime vuoteen. Että ehkä se tuloskauden yhteenveto on se, että vaikeaa on ollut, ei mitään erityistä kriisiä suuressa kuvassa, mutta se, että parempaa on asteittain näköpiirissä. Se, että miten Q4-tulokset sitten kehittyivät, niin kokonaisuutena se, että jos saadaan Helsingin pörssiin yhteenlasketun tulospotin muutaman prosenttiyksikön lasku, niin yksittäistä yhtiötä, jolla tulos olisi laskenut muutaman prosentin, niin semmoista ei todennäköisesti löydy, että meillä on yhtiöitä, joiden tulos putosi 10% ja yhtiöitä, joilla se parani 10%, että se vaihtelu on todella merkittävää. Pörssi ei kumminkaan ehkä ihan samaa mieltä on ollut tuosta, että tuossa oli tuo 6 kuukauden graafi jakson alussa ja siinä 6 kuukauden liike ei varsinaisesti ole liikahtanut ihan hirveästi A ja B-pisteen välillä, mutta onko se sitten niin, että siellä sitten jotkut isommat sijoittajat, ehkä ulkomaiset sijoittajat ei vaan uskalla sijoittaa Suomeen syystä tai toisesta vai minkä takia pörssi ei vielä varsinaisesti ennakoi tätä tämmöistä parempaa vuotta 2024? No joo, se on hyvä kysymys ulkomaisia sijoittajia koskien, että geopoliittinen riski toki on niin kuin kaikkialla läsnä, mutta ei Suomen pitäisi NATO-jäsenenä niin kuin erityisesti siitä enää kärsiä. Se on selvää miettiessä makrotalouden muuttujia, niin inflaatio on tullut alaspäin ja palkankorotukset nimellisesti ylöspäin. Reaalipalkat kotitalouksilla ovat kääntyneet kasvuun. Se tulee tukemaan alkaneena vuonna ja kuluvalla Q1 yhtiöitä osittain. Toki paluuta niihin nollakorkojen ja lähes nollainflaatioaikaan niin ei nopeasti ole, mutta se, että vaikein jakso pitäisi olla takana kuluttajatuotefirmoilla. Ollaan myös nähty useammaltakin teollisuuden yhtiöltä, että tämä varastosykli, mistä puhuttiin ehkä noin 9 kuukautta sitten, että yhtiöiltä tilataan huomattavasti vähemmän tavaraa kuin loppuasiakas ostaa sen takia, että jakelukanavat, jälleenmyyjät ja kaikki välikädet tuotannon ja asiakkaan välissä pienentävät omia varastotasojaan, niin
varastosyklin kääntyminen suotuisammaksi, niin se näyttää alkaneen, ja se kanssa tukee sitten teollisuuden yhtiöitä. Mutta samaan aikaan, niin varsinkin Suomessa konkurssien määrä, se on vähintään 10 vuoden huipussaan, todennäköisimmin jo finanssikriisin tasolla, ja osalla toimialoista ollaan 90-luvun laman tunnelmissa. Ehkä niin kuin rakentaminen on ennen kaikkea semmoinen ala, johon tämä korkojen nousu on osunut ja heikkoja uutisia saadaan hyvinkin paljon. Se, mikä on keskeistä sekä talouteen, kotitalouksille että osakemarkkinoille, niin ne koronlaskutoiveet, joita lokakuun puolivälin jälkeen alkoi viritä, niin ne pitää saada toteutumaan. Et eihän tässä on nähty, toki niin kuin Euribor viitekoroissa esimerkkinä on nähty laskua, mutta eivät keskuspankit ole Yhdysvalloissa eivätkä Euroopassa vielä laskeneet ohjauskorkojaan. Et se ohjauskorkojen lasku nyt tässä kesää kohti edettäessä niin antaa aika paljon suuntaa sekä yhtiöiden kysyntäkehitykselle ja näkymille että osakemarkkinoille. Ja se, että Helsingin pörssi tosiaan 2 vuotta tästä taaksepäin miinusmerkkisiä indeksituoton vuosia, nyt on alkanut vuosi 4% laskulla tähän helmikuun puoliväliin mennessä, niin kyllä mä näkisin, että jos jotain pitää seurata, niin koronlaskujen toteutuminen, että Suomi toki euroalueeseen kuuluu ja yhteinen rahapolitiikka sitä kautta, mutta Suomen markkina, Suomen talous, suomalaiset kotitaloudet, niin olisivat tarvinneet koronlaskuja jo paljon aiemmin, että jos me koronlaskut nyt nähdään niin kuin ennen kesää ja signaalia, että loppuvuonna laskevat lisää, niin mä uskon, että on hyvät edellytykset sekä Suomen talouden elpymiseen maltilla, että sitten Helsingin osakemarkkina elpymiseen, kun tämä vuosi etenee ja saataisiin tämä parin vuoden alho katkaistua. No jos korkoja puidaan vielä hetki, niin Jenkeissähän just Fedi sanoi, että he ei aio nyt tässä maaliskuun aikana vielä laskea korkoja, niin koetko, että täällä Euroopassa voisi olla samanlainen tilanne, että vikistää vaan sitten jenkkien perässä vai aloitetaanko täällä koron laskut jo mahdollisesti aikaisemmin, jotta firmat pääsee kurimuksesta pois? No kyllä mä itse uskon, että Eurooppa ehkä jopa jälkijunassa suhteessa Yhdysvaltoihin tulee toimimaan ja EKPn osalta retoriikka tähän asti, no puhun oikeastaan alkujaan jo, että se on pikemminkin kesällä kuin keväällä, kun koronlaskujen sarja sitten alkaisi. Ehkä osakesijoittamiseen, jos asioita vetää niin kuin mutkat suoriksi, niin korkotaso, kun on työlukuna noin 4%. Toki on selvää, että kukaan ei talletukselleen todennäköisesti saa 4%, että pankkien pitää suhteessa perimäänsä lainakorkoon ja maksamansa talletuskorkoon tehdä jonkinlainen kate välistä, mutta kuitenkin 4% korkotaso näin niin kuin nimellisesti, se vastaa ihan yksi yhteen Helsingin pörssin keskimääräistä osinkotuottoa 4%. Niin kysymys oikeastaan kuuluu, että jos Helsingin pörssissä ja niillä yhtiöillä ei liiketoiminnan kasvunäkymä ole kovin huima, Suomen talouden ja Euroopan talouden kasvunäkymä ei ole kovin huima, niin miksi joku ottaisi osakeriskiä, jos osinkotuottoprosentti on suunnilleen sama kuin lainausmerkeissä riskitön korkoprosentti. Että se ainoa, millä osakemarkkina kestävämmin piristyy, niin on joko korkojen selvä lasku alle osinkotuottotason tai sitten kasvun merkittävä kiihtyminen. Ja tässä voi sitten, jos optimisti haluaa olla, niin tapahtua molemmat, että korkotaso laskee tuntuvasti, mikä sitten samaan aikaan tekee osakkeesta houkuttelevampia suhteessa riskittömämpiin kohteisiin, mutta korkojen lasku itsessään voi sitten piristää yhtiöitä, taloutta, kuluttajia, kotitalouksia ja aiheuttaa myös tuloskasvupaineita tai mahdollisuuksia. Niin kuten sanoin, niin se, että korot laskevat tänä vuonna, ei pelkästään odotuksissa, vaan oikeasti, niin se aika paljon määrittää sitä, että saadaanko Helsingin pörssin 2 vuoden laskutrendi katkaistua. Osinko kevät, kun kolkuttelee tässä jo ovella, niin onko osingot mahdollisesti jopa muhkeampia kuin tuo 4 pinnaa tänä keväänä, että kun arvostuskertoimet on tullut alas ja hinnat on nyt tässä viimeiset puoli vuotta suurin piirtein sahannut paikallaan, niin sehän tarkoittaa sitä, että tulokset on kumminkin ollut vähintäänkin ihan ok-tasolla, eli periaatteessa firmoilla voisi olla ihan hyvä osingonmaksukyky kumminkin Helsingin pörssissä, niin mitä luulet, onko kovempia tai huonompia tai suurin piirtein samoja osinkoja tänä keväänä tiedossa? No joo, kyllä mä uskon, että osingot eivät missään nimessä tänä vuonna kaikkien aikojen ennätystä tee, mutta hyviin vuosiin lukeutuva 24 osinkojen näkökulmasta tulee näillä näkymin muodostumaan, ja on selvää, sanoin, että 4% on tämä niin kuin keskimääräinen osinkotuottoprosentti. Kyllähän Helsingistä löytyy 6-7, jopa lähelle 8-9% osinkotuottoa maksavia kohteita siinä, missä löytyy myös osinkoa maksamattomia kohteita. Mun mielestä sijoittajan kannattaa tavallaan ei pelkästään maksimoida nykyhetken osinkotuottoprosenttia, vaan sitten myös sitä osingon tulevaa kasvua. Että jos rahoitusteoriaa yksinkertaistaa, niin osinkotuottoprosentti plus osingon keskimääräinen tuleva kasvuprosentti, niin siitä oikeastaan saa semmoisen approksimaation, suurpiirteisen arvion keskimääräisestä vuosituotto-odottamasta. Että sijoittajahan ymmärtää luontevasti, että osinkotuotto ja arvonnousu, niin ne on ne 2 tuottoelementtiä. Mutta jos pelkkään osinkoteemaan puristaisin kokonaistuotto odottaman, niin osinkotuottoprosentti
seuraavalla osingolla plus keskimääräinen osakekohtaisen voitonjaon kasvuprosentti jatkossa. Että se, että tuleeko se 6% nykyosingolla ja 2% kasvulla vai 2% nykyosingolla ja 6% kasvulla, molemmissa päätyy niin kuin samaan kokonaistuottoon odottamaan. Mutta se, että niin kuin liian sinisilmäisesti tai yksituumaisesti ei kannata tuijottaa ei kasvua eikä nykyistä, vaan sitä niin kuin yhteenlaskettua ja tietyllä lailla kun arvostuskertoimet tulee alaspäin, vaikka yhtiöt nostavat osinkoaan, osa kasvattaa tulostaan, mutta markkina ei nouse, niin se oikeastaan heijastelee pessimismiä siihen tulevaisuuden tuloskasvuun ja osinkokasvuun. Ja sijoittajalla on sitten tietenkin itsellä mahdollisuus aina halutessaan ottaa riskejä eli liikkua vastavirtaan ja ottaa näkemystä sen puolesta, että nyt markkina on liian pessimistinen yhtiön tulos- ja osinkokasvun suhteen. Ja nyt niitä paikkoja on paljon enemmän kuin oli vielä muutama vuosi sitten, kun korot olivat matalalla ja ikään kuin se tulevaisuuden ruusuinen odottama koski lähes kaikkia yhtiöitä. No jos nyt vedetään vielä yhteen tämä jakso ja nämä pulinat, mitä tässä on käyty läpi, niin sanoit, että yhtiöiden johdot on olleet sitä mieltä, että tästä vuodesta 2024 tulee todennäköisesti ihan hyvä, niin ootko heidän kanssaan samaa mieltä vai näetkö enemmän uhkia tuolla horisontissa? Joo, paljon on puhuttu, että onko elpyminen tästä parin vuoden taantumasta tai osittaisesta lamaantumisesta, onko se V-kirjaimen muotoinen vai L-kirjaimen muotoinen vai mikä se on. Mä itse uskon ja toivon oikeastaan, enemmän toivon kuin on varma asiasta, mutta kaikki viittaisi tällä hetkellä siihen, että pahin vaihe taloudessa olisi jäänyt tuohon viime vuoden Q3 loppuun tai Q4. Toki osa toimialoista on edelleen vaikeuksissa, mutta suuressa kuvassa se, että kyllä tämä talous varmasti jollain tavalla elpyy ja korot laskevat perusskenaariossa tänä vuonna lähes odotusten mukaisesti. Suomenkin talous varmaan jossain vaiheessa kääntyy noin prosentin kasvuun, mikä ei tietenkään riittävää ole niin kuin koko yhteiskuntaa ajatellen, mutta tärkeää sijoittajalla mun mielestä on, jos tekee sanotaan, että yli 5 vuoden sijoituksia, on katsoa se, että mitkä yhtiöt pääsevät niin kuin ikään kuin kantoaallon mukaan, ettei yhtiön tuloskasvu olisi sitten aina suhdanteesta tai koroista tai inflaatiosta riippuvainen, että välillä on hyvä vuosi, sitten tulee huono vuosi ja palataan siihen, mistä lähdettiin, vaan missä olisi rakenteellista kasvua yhtiön liiketoiminnoissa, liiketoimintamalleissa, toimialoissa, toimialan ansaintalogiikoissa, kansainvälisessä kasvussa ja laajentumisessa, että Helsingin pörssi suuressa kuvassa näyttää aina saavan niin kuin yksittäisiä hyviä vuosia, mutta sitten kun tulee vaikeus, niin palataan suunnilleen siihen, mistä lähdettiin. Löytyy täältäkin yhtiöitä, jotka pystyy sitten ikään kuin pysymään korkeammalla tasolla niin ansainnassa kuin kurssitasossa silloin, kun vaikeat ajat tulevat, mutta nimenomaan sitä niin kuin valikoivuutta, että mihin yhtiöihin sijoittaa, niin sillä näyttää olevan korostunut arvo, varsinkin suomalaisen sijoittajan osalta. Hyvä, paketoidaan tämä jakso ja vuosi 2023 yhteen pieneen siistiin nippuun nyt tässä näin ja samat vanhat tutut jälleen kerran. Eli muista pistää peukkua, jos koet videon hyödyllisenä, muista pistää kanavaa tilaukseen ja kommentoi. Haasta oksaharjuri, voidaan ehkä seuraavissa jaksoissa sitten katsoa, että onko joku uskaltanut haastaa Jukkaa ja onko oksaharjulla mahdollisesti jotain vastaväitteitä näihin haastoihin. Mutta nähdään seuraavan kvartaalin tiimoilla taas ja ei muuta kuin ensi kertaa. Morjens! Moido! Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, ettet saa sijoittamiasi varoja takaisin.